Anna-Maija tässä Nokian kiinteistömaailmasta, moikka. Sisäänkäynnin oikealta puolelta löytyy heti ensimmäinen makuuhuone. Itse asiassa vaatehuone, siellä on kivasti säilytystilaa. Tämäkin on hyvän kokoinen, mahtuu isompi sänky ja sitten vähän lipastoa. Sen vierestä löytyy sitten ihan mahtavan kokoinen olohuone, josta on käynti sitten sinne lasitetulle parvekkeelle. Tässä on tällä hetkellä iso sohva ja televisio, mutta tästä olisi mahdollista jakaa esimerkiksi työtilaa, jos sitä tarvitsisi. Sitten tästä ennen keittiöä löytyy kylpyhuone. Semmoinen erikoisuus täällä on, eli täällä on sauna, joka on tänne sitten jälkikäteen koottu ja se on putkiremontin tieltä esimerkiksi helppo koota pois ja rakentaa sen jälkeen takaisin paikalleen. Kylpyhuoneessa kanssa tilaa sitten pyykinpesukoneelle. Mainittakoon vielä, että täällä on myös ilmainen pesutupa alakerrassa. Teitä keittiöön. Sekin kivan kokoinen, mahtuu hyvin ruokapöytä ja kivasti laskutilaa ja kaapistoa. Ja keittiön vieressä sitten vielä toinen makuuhuone. Siinäkin hyvin tilaa ja siellä myös liukuovikaapistoa, mihin saa sitten vaatteet säilytykseen. Eikö ollutkin kiva? Otapa yhteyttä, niin tullaan paikan päälle.